Morjes! Morjes! Minun nimeni on apukokki Aappe ja tässä on mestari kokki Kajaanista. Master Chef! Master Chef! Kyllä, kyllä, näin. Ja tuota, tervetuloa Rönttösiä ja Rutonkia kokkiohjelman pariin. Tervetuloa! Tänään ollaan täällä Kainuun Mustajan keittiössä täällä jo valakea uunissa. Ja tunnelma päällä. Ja nyt ruvetaan sitten seuraavaksi kokkailemaan pottumaitoa, perunamaitoa, eli maitopotto perinteisesti. Kyllä. Juuri näin. Selvä. Siinäpä perinneherkkumailla vertaus. Tuleeko Masterchef niin useinkin tehtyä pottumaitoa? No joo, niin. No tämä on ensimmäinen kerta, että siitä lähdetään. Kyllä, kyllä. Eli varmalla kokemuksella. Kyllä, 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 kyllä. Joo. Kyllä. Joo, kyllä. Eli tuota, reseptiä löytyy Kainuussa reseptikirjasta ja se tulee tuo. Kyllä, juurikin näin. Että ei muuta kuin kokkaamaan. Kotikeittiömestarit sinne. No niin, eli otetaanpa tästä perunoita sitten. Ja tuota, tässähän nämä on jo kuorittuna niin ja vesikin sitten tuntuu kiehua, niin tuosta nappastetaan tuota tuommoiseksi sopivan kokoiseksi palaseksi suuhun maahan. Ei siinä sen kummempaa. Tämähän ruoanlaitto on hyvin yksinkertaista. Se on hyvin yksinkertaista, niin kuin on kokitkin. Tässä on vesi porissa ja siihen mallit eikä kuumaalle että käsille roikkuu. Joo, ei kannata. Joo, ja sitten kuulottaa sipuli. Mutta kun apukokilla nyt ei sattunut olemaan tässä sulla onkin sipuli. No, hän onkin pestäkämässä. Hän onkin Masterchef. Niin, joo, tästä vetää sitten nämä kuoret sipulista pois. Ja eipä siinä sen kummempaa. Sipuli pilikko, minähän käy tälleen kätevästi. Tuota. Kyllä. Ja sipulihan on sellainen hetelmä, joka saa sokin miehen itkemään, mutta se ei haittaa. Näin se käy. No niin. Nyt on sitten sipuli kuulutettu ja vähän kärtsähti, mutta ei haittaa. Laitetaan sitten porisemaan. Ja mitä sitten? Annetaan perunoiden kiehua hiljalleen kanne alalla kypsiksi, että ei tule semmoista vetistä mössöä. Koska ilman kanta kovalla lämmöllä potusta tulee vetisiä. Hyi. Ja täällähän nämä nyt sitten hiljalleen kiehua. Ai, tuppas nuuskasemaan. Onpa kyllä. On. Ja hän sitten voi jo vähän kokkia, etteikö nämä alaikaisikin. Vielä hetken saa että ovat pehmeitä, mutta ei tietetä mössöksi asti. Mitäs me sen jälkeen tehdään? No tässä nyt vielä tovi menee niin annetaan kiehua ja sitten me tarvitaan seuraavaksi maito ja voi. Kyllä, kyllä. Mitenkäs paljon voita ja maitoa? No, sen verran, että ihan että minkä pituisista liemestä tykkää. Että laitetaan nyt jonkun verran maitoa. Että kyllä. Kahdelle syölle niin kyllä tuommoinen litran purkki hyvin riittää. Ja nyt kun ei ole näitä vuosinkaan, niin voita on, niin pistetään tolokusti voita, niin siitä tulee vähän hyvää makua ja ruokaisuutta tähän. Kyllä. Näin teen. Ja olihan se nyt punaista maitoa? Kyllä maito. No niin. Ja vegaaniversio on niin sitten vaikkapa kauramaito. Näin on.
ja voita, niin siihen voi käyttää kasvisrasvaa. Näin on. Ja ei tähän sinne tolokupala, että voita mollille, niin sen nakauttaa sitten koko tuttu sinne sinne joukkoon. Elä nyt kuumaa. Sormesi poltot. Joo. Käytetään tuota tämmöstä. Nyt ei ollut tuota Masterchefillä pannulappu mukana, mutta onneksi on paperia, niin tossa. Ja sitten voi vähän veiden kädellä. Joo, nyt alkaa olla jo potut yksi. Ja vielä 1,5 minuuttia, niin se on hyvä. Voi jää tässä vähän lämpöä tiputella. Muistakaa suola. Juomaksi, leiväksi. Kyllähän se perinteisesti varmaan nyt kun perinneruokkaa tehdään, niin varmasti ihan perinteinen ruisleipä ja siihen huntu voita ja miksipä ei maito tai kotikalja. Näillä mennään. Kyllä. Ai et, enpäs malta odottaa, että mitä me seuraavaksi kokkaillaan. Olisiko tässä joulukohta tulossa jo? Niin, ehkä mä jotain perinteistä jouluherkkua tuota, silloin tehdään. Katsotaan sitten. Mitä keksitään. Kyllä. Tuonne leirituoniaan sujahtaisiin vaikka kinkku. Ai että. Niin menis. Tai Karjalan parista. Niin. No, jäädään sitä miettimään, että mitä ensi kerralla kokkaa. Ai. Röttöstä ja rutokkia ohjelmassa. Kyllä vain. Ensi kertaan me alamme kohta syömään, mutta kiitos katsomisesta ja näkemiin.